Täällä huuetaan isua kalaa. Onko sulla kamera? Täältä tullaan. Nyt vapaa vääntyy. Sulla on vanha kala ja sitten on vielä uusi kala siellä. Mitä? Siellä se kurkkii. No se on vanha. Tää otan sen pois. Saatko sen? Totta kai. Kato rautu! Onko vielä se? On se siellä. No niin. Aivan Sieltä se sitä väsyttää. Se on yli kilon kalaa jo. Minä en oo paljon ehtinyt pilikkiä vielä puottamaan. Kovasti se vettää kyllä. Mä vähän hojaa mahtuukohan reiästä? Että mikä on vanha kala, että onko se joku 20 vuotta? Uskomaton juttu. Se on ihan uskomaton juttu. Kyllä se vaan vettä. Se pyrstistä kiinni. Ei, se on vaan se verran. Lätkä on siinä. Kato! Ota. Toinen samanlainen. Oi mieletön. Minä tiedän mihin minä kairaan reijän seuraavaksi. Ei sääli mikä koko se. Ai. Saako parvi taisi olla, tai ainakin muutama. Uskomaton, että se jäi tuohon reikään, se oli niin väsynyt. Niin. On kyllä vaan leikonen tilanne. No nyt onko? Täh? Onko seuraava? Kyllä ne nyppii tuolla. Äkkiä se reikä. Tähti juoksi. Se on kyllä uskomaton juttu tuo, että siellä oli. Mä katso, että mitään ihmettä, että jotakin valkoista alkaa näkymään. Ei hyvänen aika. Nyt on taas kalaa! Eikä oo! Tänne tuli pikkunen kiire tänne jäälle. Mikko kairaa tuohon 2 sentin päähän. Siellä vetää. Pitääkö katkoa siimat tuolta? Oi hyvänen aika. Tähän on aivan liikaa kalaa. Lukaa joku muukin tähän reijään. Joko pitää vaihtaa järveä vai? Ja kisko. Tapi ekaa kertaa pilikillä tänä talvena. Aika hyvään saumaan niin sanotusti. Mitä ihmettä? Kattokaa Mikkoakin ilmettelee. Olisiko vielä isompi? Pääsikö? Eikä mihinkään pääse. Alkaa vedenpinta heilua, niin se on reiästä. Sieltähän se tulee. No pieni kumminkin. Se oli vaan vähän terhäkampi pokaa. Kuinka lähelle uskottaa tulla? Jää tuohon reikään. En minä kehto. Mä lähden autolle. No sitten minä voin tuossa. Mä yleensä vedän näin paljon kalaa ihan teille. En minäkään. Sinne vaan pohjaa ja pikkusen sitä ylös. No siellä toukat on vielä kunnossa. No siinä on kyllä kalalla jo koku. Aivan hirveä. Se on yli 1,5 kiloa. Oi. Riittää. Ei. No niin, semmonen. Semmonen. Sekö se minua kiusasi tässä? No ei tullut kalatonreissu tästäkään. No täällä päästään taas olla. Se on varmaankin talven viimeinen pilikkireissu. Oi, nyt on kala! No sellainen rautu. Sellainen rautu. Vähän jää ehkä noista Topin kalloista. Otetaan mukaan kuitenkin. Niin varmaan talven viimeinen pilikkireissu. Tässä nyt lähti käyntiin. Tai kevääkkäin se on, kun kotipuolessa ainakin niin kaikki lumeet on jo sulaneet. Oltiin vuosi sitten
melkein samalla porukalla liikenteessä ja nyt on sitten Juho taas kasannut rauturetkikunnan, joka tässä voi jo puhua perinteestä. Uusilla vesillä toki ollaan nyt, mutta siellä jo retkikunnan tuoreen jäsen Topi nykäsi tästä 3 melko komiaa rautua. Se on se jo 1,5 kilon kaloja. No, minä perin nyt sitten tämä Topin reijän, mutta no, kalan saalis on meikällä tuommoinen. No, reissu on vielä nuori. Kyllähän tässä ehtii ehkäpä muutkin saada noita vähän vauraampia kaloja. Minä olin vasta aamupalalla tuolla ja toiset väsyttää kallaa hirveellä kiireellä. Juoksen sinne kahtoon ja minä saavun siihen reijalle, niin sieltä rauvunpää möllöttää sieltä avannosta ja toinen vaan väsyttämättä, ota se pois sieltä. Ja toiset, että ei kun se on vanha kala. Mikä ihmeen vanha kala, että 20 vuotta. Sieltähän se tuli, yli kilon rauta ja sitten heti perään toinen. Aika uskomaton tilanne kyllä, että se vaan nykästi sitä eestä pois kuleksimasta. Ja sitten tuli vielä isompi perässä. Joo. No niin, ja mitä veikataan sitten suurimman painoksi? Kilo 560. Minä olin sanomassa tuolla järvellä, että kilo 600, mutta voisi olla, että se ei ihan sinne asti nouse. On se 1560. No siinähän se on kuule. Kilo 585. Topin kalat. Tuossa on sitten Mikon saalit myös tuossa vieressä. Joo, eipä siltä mitään mainittavamman kokosta kallaa enää minun pilikkiin uinut. Ei kyllä kenenkään muunkaan. Mutta se oli vaan melko uskomaton aamuhetki tuossa. Kun Topi nykäsi sieltä ihan putkeen 3 yli kilon kallaa. Minä olin vasta aamupallaa syömässä siinä vaiheessa. Se hyvä siinä on, että nyt ainakin tiedetään, että ollaan isoon kalan paikoilla. Ei passaa vielä lähteä vaihtamaan ainakaan järveä. Kyllä nyt vähintään tämä päivä tässä pilikitään. Katsotaan sitten huomenna, että se jatkuu, mutta kun mahdollisuudet iso on, niin minä ehkä tässä haluaisin vielä jatkaa. Jännä nähdä, miten huomisaamuna mä veikkaan, että siinä on melko monta ukkoa siinä saman reiän ympärillä aamulla kello 9. Sekin jos se Topi ison kala, niin se olisi ollut meikän pilikki ennätys. Kyllä maistus. Onhan se ei sieltä kaikkia ylös nosta. Sitten näitä rehunakkeja. Tulee vegaaniset makkaraperunat. Kävi kyllä jo reissu ensimmäinen kalustotappio. Ketsupipulloon tuli reikä. Se ruutaa täältä peräpäästä. Nämä on aika hyviä kasvisnakkeja. Tosi lähellä lihaversiota. En tiedä, onko jopa parempi. Mutta tässä kunhan saadaan syötyä, niin lähdetään vielä tonne järven toiseen päähän kairaamaan illan viimeiset pilikit.
Teppohan tuo ei oo viime vuoden retkikunnasta nyt keskuudessamme. En tiedä kuinka paljon yleisössä kaivataan Tepetsi suplikkia ja lauluja. Mutta mulla on Tepon sauvat lainassa. Niin Tepon henki kulkee mukana ja ohjastaa meitä sinne ottipaikoille. Joo, meikä omat sauvat kulkeutu viime reissun jälkeen epähuomiossa Tampereelle, niin Teppo antoi mulle omansa lainaan sitten. Löytyykö sieltä edes jää? Tarvii isompaa kainta. Ei riitä. Vaihto. Tuossa mä oon sille. Kyllä. Se on mutaa. Se on mutaa. Pohjaan meni. Joo, muttaan meni. Pitää lähteä syvemmältä kattoo. Kairassa on mitään 170 senttiä varmaan, niin tätä vaille ettei loppuisi kesken. Täällä on 180. Niin. Kovin se on ollut hiljasta minun pilikin päässä tänne. Aurinkokin alkaa laskea. Mutta täällä on oikein lepposa istuskella. Ei tuulekaan ollenkaan ennen. Eipä tuo aamun jälkeen muillakaan ihan hirveän kova ollut syönti. Onko se sitten ladattava toiveet huomis aamu, että sieltä vielä joku jöllikkä nousisi? Joku asia kärsi sitten munkin kuin. Mitähän se simapullon kanssa käy? Oletko Klaara Vappe vaan? Ai. Ei oo varmaan vappu, mutta mä ajattelin näin hyvältä. Joko täällä rautua nousee? No eikä. Totta kai. No voi ei. Aikainen lintu kalan nappaa. No niin se vai on. Mä kuuntelin tuossa yöllä, että mikä ihmeen siivekäs tuosta lensi teltaa ohi siitä, niin
Se oli sen merkki, että aikainen lintu kalan nappaa, niin saman tien nousi ylös. Kato. Heitin tätä teltaa puolimatkasta jo 20 metrin päästä tätä reikää, niin jo pilikin veteen ja alkoi jo nykiin. Kai se on haettava itsekin pilikkivermeitä. Sulta vaan koettaa. On niin hiljasta, että meinaa nukahtaa kohta tähän. Meillähän on nyt tässä semmonen dilemma, että vieläkö uskotaan tähän järveen, pilikitään tässä, että tulisiko täältä lisää niitä isoja, vai siirrytäänkö tuohon viereiselle järvelle. Molemmissa varmasti iso rautu ui, mutta kummasta se tulee ylös. Se on se Schrödingerin raudun ongelma. Ja ratkaisu selviää vasta sitten, kun päätös tehdään, että kummalla järvellä kalastetaan. Ja sitten kun se kala ei sieltä järveltä tuu, niin sitten tietää, että se olisi tullut sieltä toiselta. Se on Schrödingerin raudun ongelma. Tästä se ei kyllä näytä nouseva. Ei muuta kuin kohti seuraavaa lampea. Aika lämmin keli on vaan hiihtää. Pari astetta plussaa mahtaa olla. Onneksi matkaa ei montaa kilometriä tässä on. Pikkusen pitää nousta tuosta Tunturiharjanteen yli, mutta kyllä päästään vielä varmaan tälle iltaan ehditään pilikkimään ja sitten vielä huomispäivä siellä ennen kuin pitää lähteä kotimatkalle. No, se on nyt seuraava järvi. Se on, että täällä ei ihan rauhassa itekseen keskenämme ollakaan. Täällä näyttää ainakin 4 telttaa norjalaisilla ja rivi ootto-onkia. Onko se sitten hyvä merkki? Onko täällä kalaa? Kohta se leviää. Jaha, no niin. Joo, onneksi se on 6 tuuman reikä. Joo, kasvamaan. No täällä ollaan nyt järvellä numero 2. Tuossa jo tosiaan käytiin vähän pilikkimässä, niin vaikuttaa, että tämä lampi on ihan täynnä semmoista vaaksan mittaista pikkusinttiä. Mutta kyllä mä luulen, että sillä isoakin, tai sillä ihan varmasti on isoakin joukossa. Mutta se on sitten eri asia, että saadaanko sitä ylös. Huomenna on kuitenkin reissun viimeinen kalastuspäivä, niin se ollaan nyt sitten tässä ja sen jälkeen lähdetään kotimatkalle. Tuli saalista tai ei. Pojat tuolla vielä Kotatelta ympärille rakentaa lumivallia. Se vähän uhkaa kovenevaa tuulta tässä. Mutta meikä on täällä omassa luksuslukaalissa. Niin vaikka ehkä meininki olisi yhteisöllisempää tuolla ja siellä olisi parempaa läppää ilmassa, niin täällä nukkuu paremmin omassa rauhassa. Siitä puheen ollen, niin minä taidan kaivautua vaan syvemmälle tänne makkuupussiin ja alan kuorsaamaan. Aamulla oli nimittäin ilmeisesti aikomus herätä aikaisin. Hyviä öitä.
Joo, niin ne pojat höynätti, että 6 pitäisi jo nousta aamusta kalalle. Minä tiputan pilikin avantoon, niin, mutta kun kuorsaus kuuluu viereisestä teltasta. No, nousi sieltä se yksi ihan ok kala, semmonen 3-4 saaramma, että semmosia jos tulisi enemmän, niin niitä olisi mukava kalastaa. Sitten ei sen jälkeen ollutko sitä pikkutirriä. Tuntuu, että tiputat pilikin avantoon, niin saman tien toukka katuaa. Nyt lähdetään kattoo tuolta vähän syvempää sitten. Löytyisikö se iso sieltä? Näitä täällä on. Oi voi. Norjalaisetkin tuolla alkaa heräillä. Niillä on kello tunnin vähemmän kuin meillä. Se näkyy olevan niillä se tyyli, että niillä on teltta tuolla jäällä. Sitten ne on siihen ympärille rakentanut pieniä lumimuureja ja siinä on alla sitten aina se avanto. Ja sinne ne virittää läjään noita ootto-onkia ja sitten menee telttaan lötköttää. Välillä käy ottamassa sieltä sintit ylös. Täällä on taas jotakin. Niinpä niin. Ja en tiedä, onko tässä järvessä tämä kanta jotenkin kääpiöitynyt. Jos täällä kalastettu isot pois, niin pienet valtaa allaa sitten. En tiedä. No joo, se oli kyllä sentilleen oikein mittainen. Ei, sinne meni. Rupesin tässä vaihtaa lätkää. Otan täältä uutta pilikkiä kouraan, niin toinen nousee sen mukana, tipahtaa minun viereen tuohon lumelle ja sitten liukuu ja kuuluu, että plumps. Ja minä vilikasen, niin sinne se leijaili alas. Hyvästi otti peli. Hyvin menee. Se jonkun verran alkoi pohjoisesta puhaltaa. Teltan liepeet käyvät peittelemässä, ettei pöllyytä sisälle. Vähän semmonen arktinen meininki ja ne sanoo, että pohjoistuulella ei kalaa syö. Pikkusen alkaa toiveet suurraudun nappaamisesta haihtua tässä. No, hyvää ruoka ja niin edespäin. Ei ole mikään. Ui kauhia, mennään kaatua. Kaunis päivä tänään. Ei ole mikään mairitteleva pilikkikeli. Pitäisikö sitä käydä vierailemassa tuolla isommassa teltassa? Kop, kop! Sisään. Täällä on reikiä lattia täynnä. Tää on pikkunen kavalkadi. Ja kallaa tulee niin mahdottomasti. Onko pyynnissä? On, täällä on tuo liitsi. No, mutta sinä et vielä vastannut sitten, missä ne kalat nyt täällä on. Ai niin. On tuolla jäällä. Niinpä niin. No jää. Niin, kun varuudulla on kyllä kaloja. Olisi mielenkiintoinen saittaa ylös, kuin iso se. Ne on kyllä mystisen näköisiä, nuo, kun ne vaan lippuu tuossa.
niinpä se tuo Juhon vedenalaiskamera tuolla niin vahvisti sen, mitä on tässä pitkin päivää ounasteltu. Että tuo järvi tuossa allamme on ihan täynnä semmoista tämän kokoista rautua. Tuossa eilenkin, mitä yhtä norjalaista jututettiin tällä järvellä, niin tuumasi, että ei hekkää ole saanut kuin ihan vaan niitä pieniä. Mutta kuulemma jollakin aikaisemmalla reissulla, niin täältä on noussut hyvin isojakin kaloja. Mutta en tiedä. Se on kuitenkin nyt viimeinen yö tulossa. Huomenna hiihetään pois. Mutta ajateltiin, että jos vielä jaksasi herätä sen verran aikaisin, että tuossa paluumatkalla käyttäisi pari tuntia vielä pilikkimisseen tuossa matkan varrella yhdellä järvellä. Sinne ladataan nyt viimeiset toiveet isosta kalasta. Ja sitten viimeiselle etapille. Koukataan tuossa on 2 kilometrin päässä oletettu Suurrautojärvi. Ehitään siinä. Kuka ekana järvellä? Kuka ekana järvellä? No olin sanomassa, että ehitään tuossa hetken aikaa pilikkeä ennen kuin pitää hiihellä sitten takaisin autolle. Ja pikkusen alkaa olla taisteluväsymystä ja tää mahtaa olla aika lailla kuukauden sisään ja 3. tämmönen pilikkireissu pohjossa. Ja sitten vielä enemmän ehkä painaa se, kun nyt on parina aamuna ainakin minun mittarilla herännyt tosiaan aikaisin. Tällekin aamua sovittiin poikien kanssa, että 6 noustaan, niin ehditään hyvin tänne pilikille. Minä heräsin jo 5. Sitä jos on aamulla herätyskello soimassa, niin ei vaan pysty nukkumaan sikiästi. Sitä herää aina ennen aikoja. Pojat nousi vasta 6:45. No sinnitellään vielä tämä viimeinen päivä tässä. Pilkittää syviä. Ei kauhea. Tulepa kalaa sieltä. Siis jos joskus reissussa tuntuu, että alussa kalansaalis on liian hyvää ollakseen totta, niin minun kokemuksen mukaan se on. No onneksi Topi sai ne isot rauvut silloin alkuun kuitenkin. Jos ei olisi saanut, niin voi olla, että tässä olisi kliikki-into latistunut aika paljon nopsempaa. Kello käy ja on kohta meilläkin aika tässä vaan lyödä pillit pussiin ja lähteä kotimatkalle. Kaira joutaa taas varastoon. Mä luulen, että minun talven pilikkimiset oli tässä. Mutta en tiedä, minkälaista lajiharjoittelua se vaatisi, kun tänä talvena on varmaan kairannut enemmän kuin
koskaan aikaisemmin, niin nämä olkavarret on kipiät. Mitä sitä pitäisi kesät hommailla, että jaksaisit talven sitten kairat? En tiedä. Kylläpä se taisi olla tämä nyt tässä. Kyllä sitä on piliikitty ihan tarpeeksi. Tyhjää. Minä lähden kotiin nukkumaan. Mitä Mikko? Täällä on makkaraperunoita meille. Nyt se huusi tuolla, että mulla on hampurilaisia. No, mikäpä se siinä on. Nekin varmaan ihan hyviä. Nyt kyllä käännetään veistä haavassa simaakin vielä. Nautin vain. On mullakin mutakakku tuolla. No. En oo muuten tällä reissulla kuullut vielä, kun hän sanoi, että onko hienompaa? Nää yleensä video aina alkaa tai jatkuu tai loppuu tai jotain sillä. Kattoo maisemia, onko hienompaa? Pitää säästää, ettei se koe inflaatiota. Niinpä. Tässä näette Mehtämikon Ei se tule se säälittävä jotenkin näin. Tässä näette Mehtämikon telttapaikan. Ei ollut vallihautaa, mutta ei tarvinnutkaan. Kattokaa siellä se lepää. Uskomaton ilmaveivi ja kanttuvöi. Mutta onko hienompaa? No minä oon joskus saanut kallaakin jollakin reissulla.